Vuoden viimeisellä Strasbourgin täysistuntoviikolla oli esillä koko kirjo aiheita. Muiden muassa Ukrainan poliittinen tilanne, syvänmeren kalastus, seksuaalikasvatus kouluissa sekä joulukuun Eurooppa-neuvoston huippukokous. Parlamentti kunnioitti hiljaisella hetkellä Nelson Mandelan muistoa. Nelson Mandela oli sankari, vapaustaistelija ja sovittelija. Hän voitti kokemansa vääryydet, eikä antanut sijaa katkeruudelle eikä kostolle. Karismallaan ja nöyryydellään hän johdatti Etelä-Afrikan kohti demokratiaa. Mandelalle myönnettiin Euroopan parlamentin ensimmäinen Saharovin mielipiteen vapauspalkinto jo vuonna 1988. Jotain saatiin kotisuomeenkin. Parlamentti nimittäin myönsi Suomelle lähes 10 miljoonaa euroa Nokian irtisanomien yli 4500 työntekijän työllistämiseen. Parlamentti hyväksyi niin ikään viime kesänä paljon kohua aikaansaaneen suunnitelman päästöoikeuksien hinnan nostamiseksi. Tavoitteenahan on kannustaa yrityksiä investoimaan puhtaampaan teknologiaan ja siten vähentämään kasvihuonepäästöjä. Parlamentti hyväksyi myös EU:n ja Marokon välisen kalastussopimuksen. Itse äänestin sopimusta vastaan, sillä se ei tunnusta Länsi-Saharan kansainvälisoikeudellista asemaa ja on siten vähintäänkin kyseenalainen. EU:n tähtilippu on viime aikoina liehunut Kiovassa vapauden ja kehityksen symbolina. Itäiset naapurimme osaavat antaa enemmän arvoa EU:n saavutuksille kuin me. Toivomme kaikki, ettei Ukrainan hallitus enää turvautuisi voimatoimiin ja väkivaltaan mielenosoittajia kohtaan, ja että Ukrainassa kunnioitettaisiin ihmisoikeuksia ja oikeusvaltion periaatteita. Ukrainan hallituksen tulisi saada kansalaiset vakuuttumaan siitä, että maan suhteet Euroopan unioniin tulevat entisestäänkin syventymään, vaikkei assosiaatio- ja vapaakauppasopimusta tällä erää ehkä saadakaan allekirjoitettua. Oman kriisinsä keskellä oleva Eurooppa ei voi eikä aio ostaa Ukrainaan suosiota rahalla. Yksi keino osoittaa arvostustamme ukrainalaisten vapauden kaipuulle olisi nopeuttaa kauan vatvotun viisumivapauden toteutumista. Toivotan teille kaikille hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Strasbourgista, oikeasta eurooppalaisesta joulukaupungista, Mitro Repo.